Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Siellä olisi Zeldakin valittavana, jos olisi DLC. Anteeksi, mikä siellä on? Ei sitä saa, se on DLC! Noniin! Noniin! Nintendo vielä rahalli. Link rides. 4000, sure. Haluaisi joku pakettaa kenen jäsen. Niin se on sieltä sen. Kuka sen painaa? Sä oot en mä sitä. Täytyy painaa vielä kerran. Me saadaan jotain lisää. Mikä tää? Tää on mun. Tää on niin mun. Ei vittu. Se on vittua. Tää on mun. Peniksen jatkeesta puheen ole vittu. Aika hyvä tää lähes. Mikä on nopein? Kaikki on saman nopein. Katsotaan mikä sitä on. Please. Ei katsota sitä. Meillä voisi mennä sekaisin just. Bad way. No se siinä on enemmän kuin tossa. Mä en luule. No ehkä mä oisin kestänyt. Vai onks sulla kuin kuppa sulla? Kuinka mua sulla? Ei mulla kuinka monta kuppaa sinulla on? Mumu Meadows. Se on mun kotikenttä. Tää vaikuttaa hyvältä. Se on sun kotikenttä. Joo. Siellä mikä laiduntaa aina. Pitää reppaa. Ai kun tää on tääkin, mä vihaan tätä kenttää. Sahakeli. Roihikalle ei kannata mennä se hidastoon. Juu, eikä myöskään lehmää päin. Joo, tää on tossa niitrikus. Aha, Donkey Kongilla on tollanen. Ja meillä on molemmilta. Mario Kartin humpuja versio. Mikään kiihtyvyys vaikka mitään. Se on kyllä ihan vitun. Tähän kiihtyy. Jumalauta, kyllä se nousee. Tää pussiväkön on ihan paska. Pussiväkön? No tää on just semmonen. Pussiväkön. Kaikkonen. Wigin. Pussiväkön. Wigin. Tää vittu. Siellä. Nyt näyttäis olevan niinku. Joo, joku pottaa sitä kanavaa. Ikävää tommonen. Ei! Nurmikot! Hyvä rauske, että tilasitte viepotit! Niin hyvä, että tilattiin tähän! Se on tilasi tätä! Näytetään paremmin miltä! Niin! Antakaa tästä hyvästä meille tosi paljon rahaa! Ei. Itse asiassa mä kuulin, että Twitch sanois, että jos pistää niinku mainoksiin, niin sit se on niinku usetus tai silleen. Ei mennyt tänne. Tänne Doritos MLG paras syökä niin. Mitä nyt? Mitä nää lehmät tekee? Doritos MLG paras. Syökää niitä nyt. Puhumattakaan näistä banaaneja. Syökää banaaneja! Syökää banaaneja. Chiquita. Tequila maksettu. Ei tequila, kun chiquita. Whatever. Chiquita tequila! Se on outo, kun menee sekaisin. Ai, eikä rämpää. Onkin ihan kännis, kun piti banaaneja. Se on aika paljon tapahtu tästä työaikana. On lounastunti ja nyt pitää vedä mää tequilaa vai chiquitaa. Mulla on täällä levänä vähän. Mä sanoin, että vitu Hollywood! Sanoin, että pakkaa mulle chiquitaa. Sit siellä on pulla tekijä. Enää lehmät. Hei, Zappis, varo nyt niitä lehmiä. Aiheuttaa mulle. Käy niinku viime lauantaina. Rasvasektori. Mä pääsit ohi. Ei nouse. Ei vaan nouse. Ei vaan nouse. Sit sä oot taitavampi. No siinä se vaan vetää. En mä saa sitä kiinni. Siinä vittu viimeisen kurin sä sait sitä nopeemminkin kaiken lisäksi. No niin. Näin se homma hoitoo. Nyt tuu ohi sieltä, kun jumala auttaa. Vittu. Ei kato, me päästiin kaikki tonne ylös. Niin päästiin. Kaikki pääsi tonne ylös. Kaikki pääsi ylös. Kaikki pääsi. Ei vitsi, iso pemma kaikki. Hyvä pemma. Ja nyt ne lähti pois. Joo. Maksettiin vaan 10 minuutissa. Meni on sitä chat-tiikkunaa mitään paikkaa tässä. Ai, striimissä. Niin. En mä tiedä kannattaisi. Nää. Se on lähinnä niitä ihmisiä varten, jotka katsoo Fast Broadcastissa. Niin. Mut sit sä voit hakea semmosen modin. Chrome ainakin näkyy Twitchin chat. No ei vittu, oikeesti siellä mitään tekee. Kuulostaa aika kätevän. Joo. Se toimii itse asiassa aika hyvin. Jee, mä saan kolikon, että me lähdetään bileittämään. Oh, vittu tuli mun naamalle. Kukkita! Mulla on Bowserin numero. Vittu tää kääntyy huonosti, voi mä auttaa. Kyllä aika se on ihan all around huono, don't worry. No siis kaikki pelaa tolla sillä tai siis niinku hitaastikin. Käänny! Paitsi... Kuka on kertonut mulle sitä? Paitsi minä. Mun mielestä tääkin saa käydä. Siis, no ihan kaikki large-hahmoja. Aijaa. Paitsi... se on hahmoriippuvainen kans vai? Joo joo. Ei hitaa. No missä on Sonic? Ei saisi päästä jarrusta, ei kun kaasusta irti. Siis, ei me kun pelaan tosi vitun massiin. Hei perkule nyt hei jätkä! Niinku handlaa huonommin ja... Niin totta.
Max Media parempi. Oi vittu. Oi vittu Mario. Oi vittu Bowser. Mä olin ensimmäisenä, nyt mä oon 8. Voi vittu, kuka on kuudes? Mä olisin tietysti tunnette sitä lagia jossain vaiheessa. No, en mä ainakaan huomannut. Mä kiltä lähellä. Mä olen autisti noin edukkaan. Joo, niitä suhteen. Joo. Ei, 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 ei! Miks sä painu? Sun täytyy kriftata Mopperin karjan. Brown. Nice, nice, nice. Ui, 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 ui. Väliä, mikä. Kato, kyllä se nousee. Mä haluun voittaa. Tulin voittamaan. Ei. Ei nyt tarkoi. Ei! Joo, nyt lähtee. Perkele, kuka pisti mut pusikkoon? Voi kulli! Ei saatana! Mä menee hermo tohon saatan sikaan. Kulli! Ei saatana. Siellä se Doritos. Doritos kävi siellä. Hei, me ei käy nyt helvettiin siitä nurmikolta. Mikä tää on? Yes! Kato! Kato, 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 missä muuttoo? Tää meni ihan penkiä. Mitä? Se vetää tota Diablo 3 Witchdog. Miksi mä fakita? Joo, tää meni ihan putkea tää viimeinen. Kaskelta tuutte maaliin. Joo, kato, mä tuun tää. Mä en ollut viimeinen. Tää meni ihan. Ensimmäisestä viimeiseksi. Small slappi keimolle. No. Saakeli. Baby day. Paskapeli. En oo viimeinen. Toisaalta kumpikaan. Onks siellä taas 14 000? Wii U 1. Ei teillä on vittu parempaa tekemistä, saatana. Ei teillä on parempaa tekemistä, vaan katso meitä. Lauantai iltana. Olut on hyvää. Olut on. Viis aikuis miestä ja yks reptiliaani niinku pelaa pelejä, teillä on muuta kannattaa. Noni, noni. Mut joo, ne on rikotoa. Vittuun donk. Vittuun. Hei, mene nyt jonnekin kotiin. Kotiin vai? No, on paino helvetti täällä. Saatana kääntyy, kun pitu elefantti vanhaan korjaan. Elefantti. Siinä onko se elefantti vanha vai onko se vaan vanhaan korjaan? Mitä se vaikuttaa? Varmaan se aika hitaasti kääntyy. Tää on joku babaju. Vittu se tapina menee vauhimaan. Vittu on tyhmää kyllä, ei ole lomarus. Ei sitä tajuu kääntää. Mitä on toi niin? Eikö mä siis vaan halusin, että killi hymyilee, kun on ihanasti. Ja. Onko tämä ratti vai onko tämä banaani? Se taputtaa vaan siellä tyhmästi. Drifta nyt! Mikä se vittu se oli? Ei se driftaa. Ei sun liski äänä. Joo, nyt se tuli. Oh my god, vihdoin ja riippuu. Tätä on odotettu. Tätä pusikaa sieltä. Mä tiedän, se oli mukavaa. Sekannutko ajatuksissa se? Mitä se sieni nyt? Sekannutko ajatuksissa? Mä oikein tiedä, katsotteko täällä vedessä mennä? Musta vähän tuntuu, että jos käyttää sieniä, niin vedessä voi mennä. Aha. Joo, se on oikein se lähes voi. Ei satana banaani. Normaalisti pitää. Hyvän mielen pelejä. Miten chapissa on noin hyvä tässä? Tulee vähän bräkkä. Vitu läski paska, käänny! Ja kun kauhean tryhard-moodi meni päällä siinä viimeisessä. Rupa kiinni. Rupa kiinni. Mä tiedän, toi bräkkä on kyllä aika kova. Se on kyllä kova, joo. Niin, mistä viitusta teki? Ilmeisesti Rosalina on ollut. Nerfkeis. Luotikirin. Toi bullin villa on kyllä aika... Bullit? Aika bullit. Kui vittu! Ei! Et sä nyt tule mua! Hei! Nyt perkele! Vittu puhua. Mene nyt! Niin lähellä nyt on! Baby Luigi! Koitti tulla ohi. No on viides sentä. Tää on pakko ottaa kun vitun kevyempi ensi kerralla. Tää on ihan järjetön. Mä halusin vaan pelata apinan kaa. Joo, tää on turku. Näyttää Turku. Ihan Turuun. Joo, ihan, joo. Normaalisti ajelee aina seiniin pitkin Turussakin. Joo, väärän kai sitä. Ainakin pari jälkeen. Tai palupaikka. Palupaikka. Turku Dorifto! On kyllä tässä Hesarin motarilta aina näyttää. Joo, ei kannata mennä niitä aloja päin. Ai jaa! Niin aivan, ei varmaan kannata. Ei, kuka intoilee? Kuka? En ollut minä.
Tässä itse asiassa varmaan toi isompi aalto on hyvä, mitäs pysyy vauhtia. Mä näen tämmönen... Niin, se on totta. Tämmönen kartta. Miks se osuu muhun? Mä oon vikaa! Mitä? Mitä hirveä PM-ää? Such hate. Mikä tää lähti? Se on kuolemattomuus. Tää oli EU-PM. Voi vittuun bussi! Ei, mikä helvetti se? Voiks mä aina autoin päin? Voi. Ja jos sä osut niinku muihin pelaajiin, niin ne kuolee. Ja meipä käytiin tämä lopullisesti. Niin pelaajat kuolee hankoon kuolee. Vesi Furfilla on fuck yeah! Nyt näyttää vaan valuinkin vielä. Keiman tyytyväinen nörttinaurille. Sain keulia. Taas. Tää tulee tosta. Se on sun sitä autoa päin. Vai jumaan. Mikä tää on? Se on sellanen loputon turva. Käytä jo! Käytä jo! Tää uusi! Suutu jo! Paska! Pitää tehdä pohjassa pölpäski. Jätkä näpyttää. Ei mun mielestä se on kai näpytys. Vaan. Siis se kultainen sieni. Se on näpytys. Noniin. Mä kyllä pidän sen pohjassa. Se on näpytys. Video. Noniin. Hei, helppo sieltä viineen paikalla. Hei, helppo sieltä oppositiosta uudelleen. Tämä se on. Kyllä te kehtaatte. Kuinka te kehtaatte? No kyllä kehtaatte. Ei tästä onnistu driftaaminen tässä kartassa. Hei, mä oon saanut 3 kolikkoa peräkkäin. Kehti murosta. Nice. Kato! Vittu kun se toka reissi meni ihan penkiä, mä oisin voittanut. Sanoisitko sä, että se meni ihan reisillä? Joo. No. Mm. Ei voi muuta sanoa kuin hattuun nostaa. Kuka hoitti? Kyllä se toi... Baby Daisy! Ei, kun toi sappis. Ah, kato mä... Niin. Ah, joo, kato. Jos mä painan skore. Tää on painan. Vissi. Onneksi olkoon vittu. Kiitos. Jätkät jäädään autopeliin. Kakkos sija. Se on ihan jees. Mun elämä on nyt valmis. Joo.